Meillä on viimeinen lomaviikko menossa ja siis aivan ihanat ilmat nytten tuli. Viime viikko sato oikeastaan aika lailla koko viikko. Niin nyt on aivan ihanaa, kun saa nauttia vielä. En tiedä minkälainen loppuviikko tulee olemaan, mutta tänään ajateltiin mennä vielä uimaan. No nyt tehdään ensin vähän pihahommia. Mä puhistan noin mustikat loppuun, mitä mä kävin poimiin. Ja lapset, mä en tiedä menikö ne poimiin mustikoita vai menikö ne kerään käpyjä, mutta johonkin ne häipyi tohon mettään. Käydä vilkaiseen mun kasvimaatakin vielä. Me eilen lasten kanssa puuhailtiin täällä. Täällä saisi kastella, mutta nyt alkaa auringonkukatkin vihdoin kukkimaan. Ja meillä on siis yllättävän paljon täällä sammakoita ja sisiliskoja. Tillitkin saisi jo ottaa pois tai olisi saanut ottaa jo jokin aika sitten, mutta ne nyt jää aina vähän viime tippaan. Ja mun lehtikaalille on käynyt jotakin. Mä en tiedä mikä tähän on tullut. Joku ötökkö käynyt syömässä ja sitten se on kuolemaisillaan. Ensi vuonna pitää esikasvattaa, mulla ei selvästi nyt. Tai siis mä laitoin liian myöhään nämä kasvaa, niin ne ei muutenkaan nyt ehtinyt ehkä. Mä oon kateellisena katsellut muiden kurkkusaaliksi ja siis meillä alkaa nyt vasta tulee tänne pikkusia kurkkuja. En tiedä saadaanko satoa tänä vuonna. Nääkin pitää siis ensi vuonna laittaa aikaisemmin kasvamaan. Toivotaan, että ehdittäisi saada tänä vuonna. Mutta herneitä meille tulee hyvin. Nämä on lasten lemppareita. Lapset saa täältä käydä näitä syömässä. Mä hain muutamat salaatit kasvimaalta. Mä ajattelin, että tehdään lounaaksi tortilloja. Lapset on nyt tykästynyt niihin. Niin poimin valmiiksi muutamat salaatit. Mutta nyt mä lähden vielä vähäksi aikaa ulos. Mun oli pakko tulla hakemaan hattu. Mä siis unohdin, että mä en kestä hetkeäkään olla ulkona ilman hattua. Mulla tulee saman tien pää kipeäksi. Mutta vielä pihahommia. Pitäisi nurmikkokin leikata, mutta musta tuntuu, että mä teen sen vasta myöhemmin tänään. Kun tuli hiki ulkona. Mä tulin teille tekemään nyt sitä lounasta. Väritä ensin se vanha. Mä teen siis jonkunlaiset tortillat nyt lapsille. Mulla on siis pitäisi käydä kaupasta. Mä ajattelin laittaa, laitan perunaakin sinne täytteeksi. Katsotaan mitä tästä tulee. Näissä on nyt perunaa ja kanaa. Henkalta ja eiliseltä kanaa. Niin lapset saa syödä ne loput. Sitten mä laitan tähän pilkottua kurkkua. Ja sitten jotakin muita rehuja. Ja sitten salaattia ja kermaviiliä. Niin tää on nyt tämmönen nopea lounas ja sitten me lähdetään sinne uimarannalle. Ja mun pitää tehdä itselle vielä muuten kanssa tortilla. Mä laitan siihen varmaan kikherneitä, jos meiltä löytyy niitä. Okei, suunnitelmiin muutos. Mä tein itselleni salaattipohjan ja sitten mä laitoin tonne meidän airfryeriin tulemaan. Täällä on siis parsakaalia, kasvisnakkia ja muutama peruna. Noi on keitettyjä perunoita. Laitoin ne siis tulemaan, kun ei meillä ollut papuja tai mitään. Pitää ostaa niitäkin lisää. Kohta päästään syömään, mulla on jo aivan tajuton nälkä. Siis kellokin on jo 12:30. Me syötiin aamupalaa, tai siis lapset on syönyt 2 aamupalaa tänään jo. Ja mä söin aamupalaa vasta joskus 9 aikaan. Niin. Nyt alkaa olla vähän nälkä. Okei, ehkä vuoden randomein ruoka-annos. Mutta siis tässä on kasvisnakkia, perunaa, parsakaalia, salaattia, guacamolea, sitten balsamikoa. Mut siis mä oon syönyt kerran aikaisemminkin tämmösen, tää on hyvää. Ja sitten sen lisäksi mun uusi herkku, korealainen kurkkusalaatti. Siis tää on aivan täydellistä. Ja mä oon siis opetellut puikolla syömään sen takia vaan, että se on kivan näköistä syö, mutta mutta ihan sika hyvä. Mä oon siis tehnyt näitä pari kertaa aikaisemminkin. Ekalla kerralla tuli ihan sika hyviä. Tokalla kerralla mä en löytänyt sitä ohjetta, millä mä tein ekan kerran. Mut nyt tuli taas hyviä. Äiti! Jos kuulette, niin joku toinenkin tykkää näistä. Mä voisin syödä siis mä syönkin, mä teen yleensä koko kurkun kerralla, mutta nyt meillä ei ollut koko kurkkua, niin mä teen vaan puolikka. Anna minullekin. Sinullekin? No. Sinne meni. Tuli kamala mitä ääni.
Tulin hetkeksi tänne työhuoneeseen. Mä ajattelin, että mä pakkaan nyt siis verkkokaupan tilaukset ja sitten vastaan muutamaan sähköpostiin. Ja sen jälkeen me lähdetään sinne uimaan. Ja mä toivon, että mä saisin lapset päiväunille, niin mä saisin ihan pikkuhetken jatkaa töitä. Ja sitten uimarenkaat vielä kyytiin. Saa nähdä, onko viimeisiä uimareissuja. En mä usko, kyllä vielä varmaan riittää ne viekelejä. Tulen. Sinne monstatti. Mäkin jouduin uimahommiin. Toisen uimarengas lähti karkuun. Ei se auttanut kuin vaatteet pois ja uima. Mulla ei edes ole uimapukua mukana. Tai siis mulla on uikkari yläosa täällä. Bikini yläosa. Oliko vihreä perhonen? Siis täällä on ihan sikakuuma. Oli oikeastaan virkistävä käydä uimassa. Mä oon tänä kesänä käynyt vissiin 2 kertaa. Joo, 2 kertaa uimassa. Tää oli siis se toinen kerta. En ole uima-ihmisiä, ellei ole tosi lämmin vesi. Nyt täällä hiljeni, täällä oli aika paljon lapsia uimassa. Nyt hiljeni. Me ollaan vielä hetken aikaa tässä ja lähdetään kotiin sitten syömään. Uimisessa tuli kova nälkä. Siis mä jouduin pulahtaa vielä toisenkin kerran sinne uimaan. Mutta nyt ruoka valmis. Ja tää on siis ihan sika hyvää. Olen ennenkin tehnyt tätä ja mä laitoin tähän kastikkeeksi hot chili kastiketta, sit balsamico, semmoista salaattikastiketta ja mitäköhän tuo yksi on? Olisiko ranskalainen salaattikastike? Tää on aivan tajuttoman hyvää. Ja sitä korealaista salaattia niin joudutaan vissiin tekemään nykyään tripla-annos, koska joku muukin taitaa tykätä siitä. Meidän pienempi lapsi, mutta olisiko vielä tää isompikin lapsi? Sitten leikkaa nurmikko. Telttakin pitäisi ottaa pois. Me nukuttiin lasten kanssa siinä muutama yö tuossa, olisikohan ollut viikko sitten. Mulla kävi siskokylässä vähän aikaa ja sitten mä otin pienet päikkärit, kun mulla tuli päänsärky, kun mä olin vähän aikaa ilman lippistä. Nyt mä haen tän ruohonleikkurin täältä. Pari tuntia tuli leikattua nurmikkoa, vähän sen jäi kesken. Musta tuntuu, että tuohon olisi mennyt vielä ehkä joku puoli tuntia tai 45 minuuttia. Ja aika kauan siis aikaa menee tuohon nurmikon leikkuuseen, mutta se ei oikeastaan haittaa mua, koska se on mulle sellaista omaa aikaa. Joskus mä kuuntelen podcastia, mun nyt viime aikoina, kun on ollut koko päivän lasten kanssa ensin, niin mä kaipaan vähän semmoista siis tilaa ajatella vapaasti ilman häiriötekijöitä, niin toi ruohonleikkuu on semmoinen aika. Niin kun laittaa kuulokkeet korville ja siis niistä ei kuulu sit mitään, niin se antaa aivoille semmoisen rauhoittumishetken ja pystyy ajattelemaan ja syventyyn omiin ajatuksiin. Nyt me lähdetään käymään siis iltalenkillä Adin kanssa, niin saa vielä hetken aikaa tässä rauhoittua. Ja sitten onkin aika lähteä nukkumaan. Mulla on aamupalaksi puuroa, jossa on itse poimittuja mustikoita ja sitten me käytiin mun äitin luota poimiin puutarhavadelmia. Ja sitten mä tein vielä smoothien, missä on banaania, sitten näitä vadelmia, mustikoita. Ja täällä oli näköjään yksi matoki. Täällä mun puurossa. Pitäis vissiin tarkistaa nuo vadelmat vähän tarkemmin. Ja käyn viemässä tän ulos. Siis tää on niin herkullisen näköistä. Ja sit mun pitää muistaa litkiä vettä. Mulla jäi eilen siis selvästi juomatta tarpeeksi. Mulla tuli niin järkyttävä päänsärky sit, kun mä pääsin lenkiltä kotiin. Tai oikeastaan sen jälkeen, kun mä sain käytyä siellä suihkussa, niin sen jälkeen iski päänsärkykohtaus. Mun piti siis heräsin yöllä hakea särkylääkettä, kun tuntui, että se ei helpota millään. Mulla on ruohonleikkuu vielä vähän kesken, mutta mä tulin nyt tekemään ruoan tässä välissä. Mulla on täällä paria eri pastaa, sitten on parsakaalia ja sitten mä laitan sinne vielä
tonnikalaa. Niin tehdään tämmöistä tonnikalapastaa. Me lähdetään vielä käymään siis mun äitin luona poimiin vadelmia. Siellä on siis niitä puutarhavadelmia ja sieltä tulee ihan sikana niitä, niin me käydään taas hakemaan niitä meille. Ja pitäisi ruokakaupassa käydä tänään. Me ollaan nyt kituteltu eilinen ja tää päivä. Kyllä me selvitään, mutta nyt loppu muutamat tärkeät jutut, niin lähdetään käymään tänään myös siellä kaupassa. Lapset on leikkimökissä leikkimässä, niin kysytään, haluatko ne syödä siellä vai tuleeko ne sisään. Mä tulin juomaan kahvin tähän ulos. Lapsilla on taas niin hyvät leikit menossa, niin mä en viitti nyt keskeyttää niitä, niin antaa niiden leikkiä vielä joku puolisen tuntia, niin lähdetään sitten käymään poimimaan niitä vadelmia. Musta on haikeeta miettiä, että ensi viikolla lapset menee takaisin hoitoon ja alkaa taas se arki. Mulla kävi jo mielessä tuossa pari viikkoa sitten, että mä olisin siirtänyt lasten hoidon aloitusta viikolla tai 2 eteenpäin. Siis on ollut jotakin tosi kiva kesä ja on ollut ihanaa olla lasten kanssa kotona. Ja varsinkin nyt musta tuntuu, että niillä siis sujuu nuo leikit niin hyvin yhdessä, niin mullekin jää itselle enemmän niin kuin omaa aikaa. Mutta sitten toisaalta taas me voidaan tehdä myös yhdessä kaikkia juttuja, ettei olla aikatauluihin sidottuja. Niin, mitä mä olin sanomassa. Niin, että kun lapset aloittaa hoidon, niin se on kuitenkin vaan, että se on alle 20 tuntia viikossa, eikä siis 3 päivänä lapset käy hoidossa, niin saadaan loppuviikko sitten olla keskenään. Tämä on tuntunut mulle tosi hyvältä tahdilta, ainakin toistaiseksi. Olisi siis ihanaa edelleen, jos olisi lasten kanssa kotona, mutta töitä on tehtävä kuitenkin jonkun verran ja sitten mä pystyisin tekemään kyllä niitä töitä tässä lasten kotona ollessakin. Ainakin nyt tuntuu siltä, että pystyisin. Mutta sitten mä tiedän, että se lisäisi mulle itselle stressiä. Että jos mä en saakaan jotakin tehtyä, sitten mä joutuisin iltaisin tekemään, niin ehkä tämä on parasta kuitenkin, että ne käy jonkun verran sitten siellä hoidossa. Plus sitten onhan siinä varhaiskasvatuksessa on hyviä puolia. Mutta puolensa ja puolensa on tässä jutussa. Niin tää tuntuu ihan hyvältä, että 3 päivänä hoidossa vähillä tunneilla mennään ja saadaan nauttia näistä molemmista puolista. Tää on tuntunut oikeastaan aika kivalta. No oho, täällä on vaikka kuinka paljon kypsiä. Sä sait vissiin otettua. Ei, on vähäs. Eikö ota vai? Ei se ole. Tämä ei ole naatna. Ei, mun pitää ottaa täältä. Mä otan tämän uppiin. Täällä on vaikka. Äiti, mä otan tämän nuuhun. Ota vai suuhun se. Tuollahan on vaikka kuinka paljon, mun pitää avata tää. Äiti! Saa syödä heti. Tuohon ei mahtu. Täällä on niin paljon, että ei mahtu ees. Meiltä ei tuohon. Onko niin paljon? Onko kippo jo täynnä? Ei oo. Mä nyt pentistä alas. Ne valui tuossa ja hyppäsin. Mitä mä Täällähän onkin paljon. Menee. Joo. Ja tässä on meidän saalis. Pari tällaista kipollista vadelmia. Ja sitten lapset halusivat vielä poimia. Täällä on pikkusen mustaherukoita ja punaviinimarjoja. Nam nam. Me tehtiinkin läpsystä vaihto Henkan kanssa, eli kaupungissa. Mä jätin lapset Henkalle ja mä lähdin mun siskon kanssa kirppikselle tänne Ruotsiin. Täällä on ihan kiva kirppis. Se on, mikä se on nimeltään? PMU. Onko? PMU Second Hand. Niin se on ihan kiva, siellä on lajiteltu ne vaatteet. Ja se on mun mielestä vähän niin kuin pelastusarmeijan kirppis. Tai saman tyylinen siis, mutta mennään sinne. Mä ostan varmaan 99% mun vaatteista käytettynä ja mä oon yrittänyt pitää myös kirppiksillä mielessä sen, että kaikkea ei tarvitse ostaa, vaikka haluiskin, tai sen takia, että se on halpa. Mä yritän ostaa tarpeeseen, ainakin yleensä. Nyt mulla oli hakusessa lyhythihainen mekko, rentoja teepaitoja ja jotain pitkähihaisia sekä jotkut ei-mustat, jämäkät, mutta mukavat housut. Ja mua ärsyttää, kun kirppikselle on tullut näitä Sheinin sekä muiden ultrapikamuotimerkkien vaatteita ja tuotteita. Niistä ei ikinä tiedä, mitä myrkkyjä ne sisältää, ja eettisyydestä en viitti edes avautua. Ja laatukin on usein aivan kuraa. Mä siis skippaan ne suosiolla. Harmi vaan, että jotkut myyjät leikkaa vaatteista ne laput pois, niin mulla jää laputtomatkin vaatteet kauppaan, ellei mä pysty jotain muuta keinoa käyttämällä varmistumaan sen vaatteen tai tavaran alkuperästä. Jos vedän lasten vaatteet, mä ostan kirppiksiltä. Niitä saa niin hyväkuntoisia edullisesti. Pikku jyskikiekka. Minkä hinta se? Ai myyks nää kimpassa?
Tää on kyllä korifriikin unelma. Oi, vähänkö tää on söpö. Mä haluaisin ulos semmoset, oisko ne nuo terassille? Joo, niin meikin just. Kuinka pitkät nuo värittömät, valkoiset? Vai pitäisikö värille? Ei ehkä värittömät. Nämä on kyllä tosi kivan näköiset ne värilliset. Ja tässä mitä? Onkohan ne toisella puolella? Ei siinä. Ai. Täällä on yksi paketti. Tää olisi kyllä ihanen kiva värikäs. Mä ehkä. Aivan kun mä tarvisin näitä johonkin, ja mä kyllä tarvitsen. Ehkä mä nyt en osta. Muuta kuin tarpeellista. Mähän siis ajattelin uudistaa jälleen meidän sen olohuoneen tauluseinä. Niin mä ajattelin, että jos mä vaan yksinkertaisesti laittaisin siihen yhden semmoisen ison taulun, mutta sen pitäisi olla niinku tuommoinen nuo kaksi yhteensä. Tai sitten mä laittaisin kaksi tuommoista isoa. Oi ei, täällä on tämmöisiä ihania pikkusia. Tarvisinkohan mä tämmösiä? Mä just, että soijalle mä varmaan tarvin näitä. Mä haluaisin semmosia pikkusen isompia kuin nää. Mä ottaisin nämä soijakupit ja sitten... Meillä on siis hajonnut, meillä on tämän kokoisia niitä, vähän pienempiä. Niitä on hajonnut aika paljon. Okei, kyllä mä otan nää. Nää saa olla kastikekuppeja. No niin, kotona ollaan. Mä käväsin siis Kirppiksellä, sen jälkeen nopea vielä Jyskissä ja sitten Ikeassa pikku välipalalla syömässä hodarit mun siskon kanssa. Ja sitten mä kävin vielä ruokakaupassa, niin mä lähden nyt purkaa ruokaostokset ja laittaa sitten lapsia varmaan nukkumaan. Lapset on nyt nukkumassa. Mä tein mun ihonhoitorutiinin ja nyt mä tulin ihan vähäksi aikaa tähän työhuoneeseen. Mä vastaan muutamiin sähköposteihin. Mä en ole tänään tehnyt siis koko päivänä töitä, niin nyt vastaan muutaman sähköposteihin ja sit mä ajattelin editoida mun edellistä YouTube-videoa, että mä saan julkaistua sen tällä viikolla. Ja sit mä menenkin syömään iltapalan, menen hammaspesulle ja lähden nukkumaan. Mutta kiitos paljon, kun katsoit tämän vlogin. Pistä peukkua, jos tykkäsit tällaisesta videosta. Ja nähdään sitten seuraavalla videolla toivottavasti. Moikka!